Joo. Se on Länsimäki Vantaa. Bulle, sä tiedät homman nimen. Joo, mä tiedän minkä takia mä osaan musaa duunaa. Mä kuuntelen Wu-Tangia niin, et noi pikku pillut huutaa. En osaa muutkaa, kerron sulle jotain räpistä. No siihen todellakaan liity mikään vitu rähinä. Mä arvostan niitä jäbiä vittu yhtään. Mun mielestä joka jäbä setti on ihan vitu synkkää. Kyrvät pystys, jätkä studiol räppää. Silti ne luulee, et ne heittää oikeestikin vittu hyvää läppää. Vitu ankeet, joutuu olemaan suora. Et jokainen noista jäbistä on muuhun verrattun huora. Niin vähän vähäiset äänet täällä. Äyriäiset Tampereelta. What up? Yes, DJ Kasrapunkt. Seuraava levy vaihtuu MC Hummeriksi. Mä räppään. Ja me ei. Me tuotetaan ja miksataan. Eli siitä ei tule mitään vai mitä. Ei tule. Terveisiä Kultavassukerho. Tampere. Mut kutsuttiin tänne, teki mieli lähtee meneen. 2000-luvulla jotain vitun seree, Se ei oo seremonian mestari, meitsi. Mä kasvatin sen kersankin. Pellit kiinni, ja sehän tietää sen. Älkää please naurako. Se kantaa mulle tän jälkeen iso kauna, jo. Ja se tietää sen. Mäkin tiedän meitsin. Mä tulin rokkaan tänään vittu Stacyn. Joo, se on Konna idästä. Terveys kaikille kuuntelijoille. Suomi räppi kuka pelasti se ainakin voi sanoa, että ainakaan mikä vittu elastinen. Mä tulin murhaa koko vittu Suomi räppi, koska pelkää vittu väki voi nyt näyttää mikä on nätti. No tervetuloa kerhoon, tää ei oo mikään moottoripyörä kerho, mutta silti aivan pelkkää selkoa. Joo, ei saanut nyt kukaan mukaan, pelkää kukaan mukaan, siitä vaiheesta kännykkä taas tuuttaa. Sä oot todistetusti kova panamies, koska sä oot hankkinut jo lapsenkin. Jatka aiheesta, Peti Paini. Mä haluun uittaa melaa, eikä mitään muut. Sun ei tarvi mitään kelaa, sä voit vaan selaa. Niistä lehdistä kammas sutrast niit uusia asentoi, baby, heti. Tule nyt tähän Peti ja ota ne vaatteet pois. Noist ringit sun jalois on ehkä aika liikaa. Sua ei pysty muut kuin sanoo legalaisuut. Eli siis sä et oo mikään slut, vaan sä todellakin kohta baby taas paisut suuremmaks ja tulee lisää lapsia. Stigi iki voi saksia. Sit sen jälkeen otetaan aiheeksi Johanna Tukiainen. Ja biitti vaihtuu lempeämpään sävyyn. Solonen jatkaa ja Junno komppaa. Hyvät naiset ja herrat, se on Solonen. Ei mikään floppi niinku Voronin, se oli kaikille mun Liverpool-faneille. KPK aina vitu hienoo, kiitos. Se mies, joka viimeistelee räppäreitä niinku taas vittu karate tai kumfu. Tulee täältä pistää sun silmäsi tummuu. Hakkaa sut tai sun lyyrisen mummu. En tiedä siitä, tiedä aika monesta muusta mä oon. Helvetin slikki ja valkoinen kuin piimä. Tulee pikku hiljaa ja menee lasista alas. Mä alan ole yleensä aina josta ilta kasista paras. Solone, vittu pistää tasista alas. Tömärä flow, räppärä bro, papapapou. Äppipit monesti vaan pelastaa. Joo, tässä mies vähän venaa taas. Okei, mun aivot oli tuolla ja mun pääni on täällä. Yleensä täytä mun kupin viinalla ja sen jälkeen jäällä ja murskaa. Niinku se on saatana turskaa. Solonen tuli nyt naisiin murhaa. Tukiainen saat mediassa turhaa. Ja siinä vaiheessa purnaa.